Kiitoksia, Viima. Seuraavana kuullaan intersukupuolisten ihmisten omia ääniä. Luettavat tekstit ovat suomalaiselta intersukupuolisuus.fi-sivustolta, josta ne siis voi myös käydä lukemassa. Tekstit lukevat neliruotsalainen Juha Kilpiä. Kiitos. Ensimmäisen tekstin nimi on Selviytymistarina. Kun synnyin, ei ollut ihan varmoja, olenko tyttö vai poika. Tytöksi minut kuitenkin todettiin, mutta poikamaisin piirtein, jos alapäähäni katsoi. Tästä lääkärit tiesivät, että kyseessä saattaisi olla lisämunuaiskuoren hyperlapsia, eli CAH, ja minun osattiin aloittaa oikea kortisonikorvaushoito. Diagnoosi varmistui oikeaksi hieman myöhemmin, kun vertani oli kuskattu Ruotsiin asti tutkittavaksi. Silloin, kun elettiin 70-luvulla, ei kaikki tutkimustyö ollut täällä Suomessa vielä kovin kehittynyttä. Tietojeni mukaan ensimmäinen lainausmerkeissä korjausleikkaus tehtiin ollessani noin 2-vuotias. Oltiin sitä mieltä, että en voisi elää normaalia tytön elämää, ellei klitoristani hieman pienennettäisi. Niinpä sitten leikkauspöydälle jouduin, jotta muiden mielestä näyttäisin normaalimmalta. Klitoris olikin hieman pienempi, mutta siltikin melko iso. Uutta korjausleikkausta ei minulle onneksi sen suhteen enää koskaan tehty. Ja jos olisin itse saanut päättää, ei olisi tehty tätä ensimmäistäkään. Milloin näistä lukuisista lääkäri- ja sairaalakäynnistä jäänyt muistoja, että äitini hylkäsi minut jättäessään minut sairaalan hoitohenkilökunnan hoteisiin. Eihän tietenkään minua hylännyt, mutta siltä se pienestä tytöstä aina tuntui. Kasvoin ja kehityin kutakuinkin normaalisti. Lyhyeksi kyllä jäin, ja sitä aina välillä päiviteltiin. Ja jokaisella lääkärikäynnillä kurkattiin myös housujeni sisälle. Ei sekään näin jälkikäteen muistellen kovin mukavalta tuntunut. Kuten myöskään se, kun minua valokuvattiin alasti, myös alapäästä ollessani noin 6-vuotias. Kaikkein suurimman trauman kuitenkin koin teiniässä, kun minulle tehtiin korjausleikkaus tietämättäni. Olin saanut kirjeen, jonka mukaan minulle tehtäisiin vain alavatsan tähystysleikkaus, kun haluttiin selvittää, miksei kuukautiseni olleet alkaneet. Leikkauspäivä koitti ja herättyäni leikkauksen jälkeen kipu tuntui alavatsan sijaan alapäässäni. Minulla oli tehty vaginan laajennusleikkaus. Lisäksi siellä oli lasiputki, joka piti vaginaa auki. Tästä operaatiosta oli kai ilmeisesti äidilleni kerrottu, mutta minulta ei kukaan koskaan lupaa kysynyt, vaikka olin kuitenkin jo 16-vuotias. Asiantuntijoiden lainausmerkeissä mukaan tämä leikkaus tehtiin, jotta pystyisin normaaliin penetraatioon myöhemmin. Sairauskertomuksessa kuvailtiin, että olen ujo ja hiljainen tyttö. No, jostain syystä paljon ei naurettanut silloin. Huolimatta siitä, että olen kokenut turhia kosmeettisia leikkauksia, useita nöyryytyskiertoja lääkärikäynneillä sekä suunnatonta häpeää, kun en kerran ollut normaali, olen selvinnyt elämässäni mukavasti. Kun kaikki nämä kokemani vääryydet alkoivat minulle valita joskus parikymppisenä, alkoi matkani nykyiseen eheämpään ihmiseen. Kävin terapiassa ja selvittelin elämääni. Lisäksi löysin uusia hyviä ystäviä, joille uskalsin salaisuuteni jakaa. Ja mikä tärkeintä, löysin silloin Setan kautta vertaistukea. Minulla on tällä hetkellä hyvin tasapainoinen elämä. Minulla on avopuoliso sekä 2 ihanaa lasta ja hyvä työpaikkakin. Mutta aika ison työn se on vaatinut, etten jäänyt kohtaloani suremaan, vaan nykyään näen tilani jopa voimavarana. Mutta koska olen kokenut monenlaista, haluankin nyt, ettei enää minun tilanteessani olevat joutuisi koskaan tällaista kokemaan. Siinä yksi syy, miksi nämäkin nettisivut perustettiin. Olen myös halukas taistelemaan kovasti turhia kosmeettisia leikkauksia vastaan, ja erityisesti haluaisin tarjota myös vertaistukea kaikille sitä haluaville. Ota rohkeasti yhteyttä meihin, jos vähänkään siltä tuntuu. Kiitos. Ja tämän seuraavan tarinan nimi on Kohduton äiti. Olin 14-vuotias ja juuri voittanut Suomen mestaruuden yleisurheilussa ikärajassani. Olin myös kasvanut yli 10 senttiä viimeisenä vuonna, ja kasvukäyrät näyttivät lähemmäs 190 senttimetrin pituuksia, mutta kuukautisia ei kuulunut. Parimetrinen isä patisti minut lastenlääkärille pituuskasvun jarrutushoitoon, ja sain vahvan hormonikuurin vuodeksi kasvun lopettamiseksi. Pituuskasvu loppui, mutta kuukautiset eivät alkaneet. Lääkärin loppuarvioinnissa mainittiin vain lyhyesti lainausmerkeissä edelleenkään ei menarkeaa. Se liittyneen voimakkaaseen kestävyysharjoitteluun lainaus päättyy.
Hormonihoidon jälkeen kroppaan kertyi nesteyttä ja urheiluharrastus kärsi kovasti. Urheilun kautta tapasin erinomaisen lääkärin, joka edellisen loppuarvioinnin perusteella passitti minut välittömästi gynekologille. Saamillani hormonihoidolla pitäisi alkaa kuukautista harjoitusmäärästä riippumatta. Gynekologi ei löytänyt kohtua ja varsin pian diagnoosi oli täydellinen androgeeni-insensitiivisyys. Diagnoosin jälkeen istuimme lääkärin kanssa ja keskustelimme asiasta. Hän kysyi, tarvitsemmeko psykologiaa. Minä en halunnut psykologiaa, mutta halusin tietää, voitinko yleisurheilun Suomen mestaruuden vain sen takia, että minulla on XY-kromosomit. Koska androgeeniresistenssi estää mieshormonin vaikutuksen, se ei vaikuta suorituskykyyni. Olin helpottunut. Olin myös helpottunut, ettei minulle koskaan tulisi kuukautisia. Ensimmäisellä koulukaverillani ne olivat alkaneet jo alle 12-vuotiaana ja olin odotellut niitä useamman vuoden pelon ja inhosekaisin tuntein. Nyt ei enää tarvinnut pelätä niiden alkavan väärällä hetkellä. Pitkään aikaan en ajatellut asiaa lainkaan. Kävin vain kerran vuodessa lääkärin juttusilla ja mittauttamassa hormonitasoni. Minulla oli poikaystäviä, pitkiä suhteita, seksielämä. Nautin opiskelijaelämästä. Aihe nousi vain hetkittäin esiin, kun tunsin pientä kiusallisuutta keskustella menkoista ja PMS-oireista, siteistä ja tamponeista. Minulla ei ollut niistä pienintäkään kokemusta ja tunsin olevani hieman vähemmän nainen kuin muut. Kuukautiset ovat kuitenkin aika iso tyttöjen juttu. Välillä pohdin, että ajattelenkohan tai olenkohan erilainen verrattuna muihin naisiin. Sitten maailma muuttui. Rakastuin korviani myöten ja suhde karjutuu lapsettomuuteeni. Yhtäkkiä vauvan rattaita, isoja vatsoja, onnellisia perheitä oli joka kulmassa. Äitiyden ihanuus tuntui minussa vihana, turhautuneisuutena, pettymyksenä, pohjattomana suruna. Olin vihainen äideille ja äideiksi kykeneville. En osannut olla vihainen pojalle, olin vain vihainen itselleni ja vammalleni, intersukupuolisuudelleni. Taisin olevani erilainen. Aikaisemmin olin kuvitellut, että jos minä olen asian kanssa sujut, niin se riittää. Nyt ymmärsin sen olevan vasta puolet ongelmasta. Jälkikäteen ajatellen taisin ymmärtää vammani ja sen vakavuuden vasta tuossa vaiheessa. Ehkä osa surustani ja vihaisuudestani johtui siitä, minä en ole tarpeeksi, minulla on vamma, puute. Minä en voi koskaan tulla raskaaksi. Minä en voi koskaan saada biologisia lapsia. Tuona hetkenä lohdutti aikoinaan minua hoitaneen lääkärin viisaat sanat. Pystyn edelleenkin tulemaan äidiksi, mutta oma biologinen lapsi ei ole minulle mahdollinen. Sen siivittämänä uskalsin mieheni kanssa lähteä sijaissynnytysprosessiin, jonka ansiosta saimme suloiset kaksoset keväällä 2016. Intersukupuolisuudestani ja matkastamme perheeksi olen kirjoittanut enemmän blogiini. Ja toivottavasti blogin nettiosoite voidaan jakaa sitten myöhemmin. Kiitos oikein paljon. Hei kaikki. Salaisuuksista selviäminen. Olin yli 30, kun jostain syystä palaset loksahtivat kohdilleen. Muistoja tuli mieleen. Papereita löytyi. Papereiden näkemistä evättiin. Lääkärit kertoivat asioita ja eivät kertoneet. Tiedon saattoi kertoa jotakin omasta katkonaisesta epäselvästä tarinasta. Siellä joku saattoi kysyä jotain, usein hyvin yksinkertaista, joka avasi uusia näkökulmia. Hämmästyttävä on edelleen se, miten piilossa intersukupuolisuus oli voinut pysyä. On vaikea ymmärtää, miten salailu ja tiedon pimittäminen voi olla niin kattavaa, että intersukupuolisuutta ei ollut olemassakaan elämässäni. Salailu kääntyi itseeni, tuntui siltä, että olen hullu, kun on tunteita, jotka eivät liity mihinkään omassa elämässä. Täytyy olla itsessä vikaa, kun jokin tuntuu epäselvältä, vaikka kaikki on hyvin. Koko lapsuuteni ja nuoruuteni tunsin olevani viallinen, virhe, jotain, jonka täytyy muuttua aina. Lääkärikäynnit ja hormonitablettien käyttäminen olivat vain jotain, mitä tehdään, niin kuin hampaiden peseminen. Ei sen merkitystä pohdita joka ilta. Ne olivat osa salaisuutta. Aina oli ollut selvää, että siitä ei puhuta. Ja kun siitä ei puhuta, sitä ei ole. Nuorena etsin aikuisia, joille voisin kertoa elämästäni. En kuitenkaan tiennyt, mistä puhuisin. Nyt jälkeenpäin ajattelen ymmärrän, että jossain syvällä tiesin, mistä pitäisi puhua, mutta vuosikausien vaientaminen ja salailu teki sen mahdottomaksi.
Aika oli jollain lailla sopiva muistamiseen ja asioiden yhdistelemiseen. Vähitellen ajatukset, jotka tuntuivat vähän kuin muistoilta, pääsivät paikoilleen muistojen joukkoon. Elämä alkoi näyttää järkevältä. Muistot ja niistä johtuvat tunteet olivatkin loogisia. Samalla lapsuuden epäselköydestä löytyy syyt hankaluudelle löytää paikkaa maailmassa. Kaikki, mitä ei lupa muistaa, oli jättänyt jälkensä. Ensimmäiset vuodet uuden tiedon kanssa olivat vaikeita. Muistojen ja kysymysten vyöry meinasi viedä mennessään. Keho tuntui vieraalta, jos mahdollista vieraammalta kuin aikaisemmin. Oli vaikeaa kertoa kellekään. Elämä tasaantui tunteiden purkamisen ja paljon puhumisen kautta. Löytyi ne ihmiset, jotka jaksoivat kuunnella ja olla neuvomatta ja hätääntymättä, vaikka epäusko, viha ja hämmennys tuntuivat välillä loputtomilta. Ehkä hankalinta on ollut se, että omaa menneisyyttä on ollut vaikea verrata toisten elämään. Salailu on saanut aikaan sen, että oma elämä on ollut piilossa. Ei ole ollut puhuttavaa paljon muustakaan. Se on saanut minut tuntemaan itseni jollain lailla epäihmiseksi ja löytämään elämän tarkoituksen työnteosta ja asioiden suorittamisesta. Tavalla, jolla voi jättää itsensä henkilönä, yksilönä asioiden ulkopuolella. Vähitellen olen opetellut puhumaan asioista, joista en ole puhunut aikaisemmin. Esimerkiksi ottamaan esiin omia kokemuksia vaikkapa keskustelussa jostakin ikävaiheesta ja sen haasteista. Kaiken tiedon saaminen, asioiden muistaminen ja toisten intersukupuolisten tapaaminen on antanut mahdollisuuden etsiä sitä, kuka olen, ja määritellä sen uudelleen, määritellä se itse omalla tavallani. Toisten intersukupuolisten kanssa asioita pohtiessa ja kokemuksia jakaessa asiat asettuvat mittasuhteisiin. Kaikkein tärkeintä on tietää, ettei ole yksin. Kokemukset, jotka aiemmin kummittelivat mielessä ja olivat syöstäneet raiteelta, ovatkin nykyään voimavara. Niistä muodostuu näkökulmani elämään ja näkökulma olemiseen toisten kanssa. Ja sitten vielä yksi. Minun murrosikäni oli vaikea aikaa. Ei vähiten siksi, että sen ensimmäiset fysiologiset merkit ilmaantuvat, kun olin 3 kuukauden ikäinen vauva. Ei vähiten siksi, että olin aina ikätovereitani vuosia edellä kehityksessäni. Olin oppinut jo lapsena äidin katseesta lääkärissä, että kehossani on jotain väärin ja sitä tulee hävetä. Kun muut samanikäiset iloitsivat fyysisestä kehittymisestään, olin hävennyt samoja asioita itsessäni jo koko ala-asteen. Murrosikäni oli melko vaikea aikaa, myös koska kehoni kehittyi ulkoiselta piirteiltään sellaiseen sukupuolitettuun ulkomuotoon, joka oli väärin, joka ei ollut minua. Niiden piirteiden vuoksi minua myös lääkittiin väärin ja opin vihaamaan kehoni yhä enemmän. Vasta yli 20-vuotiaana kuulin intersukupuolisuudesta. Intersukupuolisuuden löytäminen on selittänyt minulle niin paljon itsestäni ja kehostani ja identiteetistäni. Viimein 30-vuotiaana voin olla omaa sukupuoltani niin itselleni kuin myös ulospäin. Kiitos. Hyvä, kiitos. Tässä vaiheessa